Niin, tervetuloa seuraamaan ensimmäistä videoa. Lähdettiin Timppa Fishingin kanssa vähän hakemaan jotain uutuuksia tuonne kärryn perälle. Boosterhan löytyi paketista. Tämän vuoden malli. Otetaan pikkusen jatkojalostamaan Timon kanssa sitä nyt, niin pääsette vähän seuraamaan, millaisia muutoksia tähän veneeseen tehdään. Kannattaa pysyä kuulolla ja ottakaa muuten toi kanava seuraamaan. Laitaan vedetään koko matkalle tuommoinen alumiininen ledikisko, niin sitten mukavampi vähän syksyn pimeänä iltana kalastella, niin vähän näkee touhatakin täällä veneessä jotain. Se tuli ihan vurtin liimalla sinne kiinni ja painetaan puristimilta se tuohon pariksi päivää, niin varmasti pysyy siellä. Tämmöistä pientä viihtyvyyttä ja hyötykäyttöä. Sitten tonne laitoin vähän lisää noita muovisia suojaputkia, kun joutuu viemään tuonne keulaankin jonkun verran sähköä. Tuutte sitten näkee senkin jossain vaiheessa, miksi ne joutuu viemään sitä sähköä. Ja sitten siinä on yksi putki varalla, että jos joskus tarvii lisää sinne syöttää jotakin. Ei lopu ainakaan kesken tilat. Perältä löytyy 20 tilleri Merkuri. Ennen oli vähän skeptinen noita Merkurita vastaan itse, mutta kyllä nyt kun tässä on muutama ollut, niin joutui taas päätymään tämmöiseen Merkurin koneeseen. Yksi hyvä etu, mistä tykkään, niin tämä vaihdevipu. Penkki kumminkin tulee olemaan tässä veneessä aika kaukana. Mukavampi ajaa sitten tuosta vivusta, kun se on tässä vähän lähempänä perälautaa. Normaalistihan se vaihdevipu olisi täällä. Ja myös hyvänä etuna on tämä, että tässä pystyy kääntämään tätä kahvaa vinoa lähemmäs tätä kuskin penkkiä, niin silloin pystytään hallitsemaan enemmän tätä moottorin kääntyvyyttä, että se ei ole suorassa tämä vipu täällä niin kuin vakiosti olisi. Saadaan paljon enemmän liikkuvuutta tälle kahvalle ja moottorille. Nyt taas ensimmäinen jakso kutakuinkin purkissa, niin pääsitte vähän kurkistamaan, mitä tällä alettiin tekemään. Voitaisiin näin pääsiäisen kunniaksi laittaa 2 jaksoa pihalle. Pääsette katsoa, mitä vielä tästä jatkettiin eteenpäin. Seuraavasta jaksosta näette sitten vähän enemmän, niin rupeaa menemään pikkuhiljaa vene kasaan päin. Kyllä ne jäät sieltä vielä sulaa, niin päästään täälläkin vesille. Ei muuta kuin seuraava jakso ja muistakaa ottaa kanava haltuun. Moi!